Grillit opo, morjesta. Tänään tehdään vähän erilaisen settiin. Laitetaan munaan possupukot. Täältä löytyy pikkasen emmeitä, mitä ollaan nyt suunniteltu. Siihen tulee timppaa, tuoretta rosmariinia, porkkanaa, sipulia, valkosipuli, paprika, tomaatti. Ja laitetaan tuohon kulhoon hautuun se. Otetaan ensin väri noihin ossupukkoihin tuossa pannulla ja sitten laitetaan ne munaa. Tsiikataan mitä tulee. No niin, ja grillitopo. Nyt ollaan niinku saatu homma uunista ulos, niin sanottu munasta kuumana ulos. Ja tsiikataan mikä on tilanne. Täällä on valo. Ui. Vai jännittää. Morjes! Aivan täydellinen setti. Jos sitä kohottaa niin esimerkiksi luun vierestä, niin kato. Kaikki on niin viimeisen päällä. Grillitopo.